Eli aloitellaan Pohjantähden areenassa tämmöistä Vanajanlinnan tarjoamaa lehdistötilaisuutta HPK Lukko, ja Lukko vei pisteet Raumalle 4-0, ja paikalla päävalmentajat Tomi Lämsä Lukosta ja Mikko Manner HPK:sta. Tervetuloa, ja sitten kommentteihin. Tomi aloittaa, ole hyvä. No joo, kiitos. Tiedettiin, että HPK on pelannut hyvin kotona ja ottanut pisteitä näissä kotipeleissä, ja äärimmäisen vaarallinen vastus, ja valmistauduttiin kyllä hyvin, että käytiin tuossa tiiviit palaverit eilenä, ja meillä on ollut vähän oma pelaamisen kanssa semmoista niin kuin löysää, että pelataan hyviä vaihtoja ja sitten pelataan huonoja vaihtoja, ja niin kuin kuri toteuttaa niitä meidän pelin isoja periaatteita, niin on vähän ollut löysää, ja kyllä tänään oli mun mielestä starttipeli, niin ensimmäinen 20 minuuttia oli tosi vahva meiltä, että oli kyllä neljä viisikkoa, jotka jauho peliä ja just sovittuja asioita. Ja saatiin tietysti tärkeä ylivoiman maali ja oli muutama muukin paikka tehdä, mutta tietysti Rajaniemen Sami otti upeita koppeja siinä. Sitten kuitenkin paiskittiin hommia sovitusti, ja mun mielestä semmoinen kärsivällisyys se palkittiin, että tosi tärkeä meillä siihen se 2-0 siinä toisessa erässä. Että kainalaisen ketju teki hyvää työtä koko illan, ja niin kuin palkinto siitä heille. Ja siitä eteenpäin sitten semmoista riittävän nöyrää ja kärsivällistä, että ei kauheasti, totta kai aina pelissä jotain tulee, mutta et pääsääntöisesti niin pidettiin kyllä HPK on kiri sitten niin kuin pois. Mutta isossa kuvassa niin totta kai tärkeät pisteet, ja on tosi tyytyväinen siihen, kuinka ne tänään tulee. Kiitos. Mikko, mitä mieltä ottelusta? No, ansaittu voitto Lukolle, että toivottavasti ei kohdata heitä kuutta kertaa tänä vuonna. Että onneksi niillä on se ässät siinä vieressäkin, vastaan ne pelaa 6 peliä. Et kyllä he oli onnistunut hienosti tuossa heidän valmistautumisessaan. Meille kävi valitettavasti vähän päinvastoin. Et oli osittain heidän hyvyyttä, mutta kyllä mekään ei oltu nyt ihan niin kuin saatu semmoista kamppailupeliä ja viiden pelaajan semmoista yhteistä taistelua käyntiin heti, että Lukko vei kyllä selkeästi tuota ensimmäistä erää, ja silti Sami Raju johdolla niin roikuttiin aika kauan siinä 1-0 tuloksessa, että tuloshan vähän mairitteli meitä siinä, ja harmi, että he sai sen toisen maalin sitten koska sitten kolmannessa erässä me saatiin muutamia hetkiä sitten semmoista HPK-pelaamista, mitä me oltaisiin tietysti toivottu aikaisemmin, että saatiin kaikki 5 pelaajaa sinne kamppailemaan kovasti ja ihan tiiviiksi ja kiinni heidän pelaajia, että heiltä saatiin tilaa ja aikaa pois. Et heti kun se vähän petti, niin he kyllä tuli hienosti meidän alueelle ja pysyi vahvasti kiekossa. Et kova joukko oli tänään vastassa, me ei ihan pystytty parhaimpaamme, ja nyt sitten nuolaa haavat, ja huomenna kello 17 sitten taistelu jatkuu Vaasassa. Kiitos Mikko. Mitä me otetaan positiivista mukaan tästä pelistä huomenna Vaasaan? Niin, no varmasti semmoinen periksi antamattomuus taas, että eihän me kumminkin niin kuin käännettiin kiviä ja taisteltiin hullun lailla, vaikka meillä oli niin kuin tosi haastava se ensimmäinen erä, ja tuntui, että me ei onnistuta ollenkaan, että vastustaja käy niin nopealla ja voittaa kaikki tilanteet, mutta kyllähän me niin kuin sinnikkäitä oltiin ja luotiin muutama paikka. Harmi, ettei tehty muutamasta hyvästä paikasta läpi ajoistaan noista maaleja, jotka sit aina sitten vähän voisi antaa sitä itseriä energiaa, ehkä vähän horjuttaa vastustajaa taas, että periksi antamattomuus loistavaa, ja sitten semmoinen tietty sopiva turhautuminen pelaajistossa, että kun tuli käkeen, niin se tuntui pahalta. Ja niin se pitää ammattiurheilussa tuntuakin pahalta, ja se pitää huomenna osata käyttää sit oikeanlaisena energiana, niin kuin jokainen pelaaja, ja sitten yhdessä ladata taas kaikki pelin sen logon puolesta. Eli otetaan semmoinen sopiva turhautuminen mukaan tästä, ja sitten taas opitaan myös vastustajalta ja itsestämme, että mitä se vaatii pelata sitten huippupeli. Näin valmentajat. Kyseleekö media jotain täällä on paikalla? Jos ei kysy, niin oikein hyvää viikonloppua, ja Lukolle oikein turvallista kotimatkaa. Keli ei ole ilmeisesti ihan paras ajella, mutta teillä on hyvä kuski. Kiitos. Kiitos.